Jukka Kouvolainen. Viimeinen EFT-peli takana. Sveitsi kaatumaaleen 8-1 ja sitä kautta koko EFT-voitto tytölle. Onneksi olkoon siitä ja tämän päivän pelistä. Kiitos. Miten sä pistäisit tämän viimeisen Sveitsi-pelin pakettiin? Pallo oli meillä varmaan 90% ja hallittiin sitä kautta ja kaveri puolusti omaa maalia ja meillä maalivahti pelasi hyvin ja meillä ehkä pieniä käynnistymisvaikeuksia siinä plussa, mutta peli on kumminkin 60 minuuttia ja parannettiin ja mentiin ihan siellä rutiinitasolla toi peli läpi ja lopputulos oli tossa. Melkein pallollisen pelin niin kuin eteenpäin vielä. Pieniä muutoksia kokoonpanoon sitten eilisen päivän. Miten ne toimi? No kokeiltiin vähän tietysti kaikille sitä samaa niin kuin myös lähdössä mukaan, että ihan alusta ja sitä kautta niin kuin pelille, että kaikki antoi positiivisia näyttöjä ja meidän on tästä hyvä lähteä projektiin viemään eteenpäin, että oikein hyvä. No siinä ratkes EFT:n voitto tässä viimeisessä pelissä. Minkälaisen arvosanan sä annat joukkueelle tästä turnauksesta? Mä annan täysin kiitettävä tästä turnauksesta. Tiistaina aloitettiin ja joukkue toteutti hyvin meidän luomaa suunnitelmaa ja teki sitä kurinalaisesti ja peleihin kun päästiin, niin pystyttiin pelaamaan sillä omalla tasolla sekä pallotonta että pallollista peliä melkein mitä haluttiin. Et tietysti pieniä niin kuin yksityiskohtia vieläkin pystytään parantamaan, mutta aika hyvä tulos siihen nähden, että 12 ensikertalaista maaottelut kuitenkin aina semmoinen pieni jännityksen paikka ja siinä mielestäni pitää olla tosi tyytyväinen tulokseen tähän asti. Et tästä on hyvä jatkaa, että projekti on kesken ja tästä eteenpäin on hyvä mennä. Miten teillä homma tästä eteenpäin sitten jatkuu? Mitkä on seuraavat tapahtumat? No Finnkampen on sitten helmikuussa seuraava tapahtuma siinä lehdellä alla. Että kaksi kovaa peliä tullaan saamaan tämän Ruotsiin vastaan. Ja siellä sitten me viedään taas omaa peliä eteenpäin. Onnittelut koko porukalle taustoineen päivineen tästä EFT-voitosta. Jees, viesti menee perille. Kiitoksia. Kiitti.